Kiitän ensinnäkin mahdollisuudesta saada osallistua tämän viiteryhmän työhön ja saada puhua täällä. Minulla on paljon sanottavaa ja mä todennäköisesti kuulostan vähän negatiiviselta hetkittäin. Mä sanon, että se on mun autistinen supervoima. Mutta minulla on paljon sanottavaa, koska nämä on tärkeitä asioita. Ja mä olen täysin tietoinen, että kaikki se, mitä mä tuun sanomaan, ei olisi todennäköisesti mahdollista tehdä niiden resurssien puitteissa, mitä on ollut käytettävissä, eikä ole mahdollista koskaan toteuttaa tällaisten käypähoitosuositusten puitteissa. Mutta on käynnistänyt niin paljon ajatusprosesseja ja keskustelua siellä viiteryhmässä, että mä toivon, että niihin ajatuksiin tartuttaisiin myös muualla, tehden muita asioita niiden pohjalta. Eli ensinnäkin valtavan positiivista, että tämä työ on tehty ja laajempi keskustelu näistä voi alkaa. Meillä on kiintopiste. Ja meitä on pyritty osallistamaan ja joitain kohtia on muokattu sen palautteen perusteella, mitä me annettiin. Mä pidän siitä, että hetkittäin osassa siitä tekstiä on siirretty ydinoireista puhumaan ydinpiirteistä, mikä vastaa ICD-11 käyttöä, joka ehkä antaa ymmärtää, että ei määriteltäisi koko autismia kokonaisuutena patologiana. Et meidän koko olemus ja oleminen koko elämän ajan ei tulkittaisi sairaudeksi, vaan hyväksyttäisi se, että suuri osa siitä on positiivista tai neutraalia ja osa niistä piirteistä aiheuttaa haasteita. Se, että tämän kuntoutuksen tavoitteet on määritelty näin, on minusta valtavan positiivista. Sitä puhutaan ympäristön muokkaamisesta autismiystävälliseksi osana näitä virallisia suosituksia. Kaikki ei kaadu siihen yksilön päälle. Se, että siellä nostetaan esiin käsite vammaisuus, vammaispalvelut, osaaminen vammaispalveluissa. Mutta mä heti analysoin, kuinka paljon, mikä on se painopiste. Nämä on mainittu 4 kertaa. Kehitysvammaisuus tulee 56 kertaa. Tästä voi olleen satunnaiselle lukijalle tulla vaikutelma, että vammaisuus autismikirjon yhteydessä on vain kehitysvammaisuutta. Ja ei kehitysvammainen autistinen ihminen on myöskin aina ei-vammainen. Se, että puhutaan toimintakyvyn arvioinnista laajasti ja että mainitaan ICF. Pyritään selkeyteen siinä, mikä on tutkimusnäyttöön perustavaa ja mikä ei, ja myös siinä on päästy hyvin alkuun. Mutta siinä on joitain haasteita vielä. Ja osaksi me vähän miettimään, miksi meillä on niin paljon esiintyvyyttä koskevaa tietoa just tässä paketissa. Miten se auttaa siinä käytännön työssä. Se olisi ehkä voinut olla vähän tiiviimpi tai jossain taustamateriaaleissa. Se, mitä mä jäin kaipaamaan, olisi tietoa niistä neurologisista, psyykkisistä ja kognitiivista piirteistä, joihin kuntoutus kohdistuu. Se kuntoutus ei kohdistu siihen esiintyvyyteen, joten se olisi ollut käytännössä hyödyllisempää tietoa. Mä pelkään, että ne, jotka tekevät työtä, jää vaille sellaista viitekehystä, joka antaisi selvään rakennetta siihen omaan työhön. Eli asioita, jos nämä niin kuin isot vanhat kognitiiviset teoriat, joita on kymmeniä vuosia toisteltu, niin kuin mielenteorian puutteet, sentraalisen koherenssin, toiminnanohjauksen puutteet, ja sitten uudemmat, jotka on hyvin ansiokkaasti haastanut niitä, kontekstisokeus, monotropismi, intensuudet, bottom-up, niitä on pitkä lista, ja se ei ole helppo kirjallisuuden ala kenenkään vetää yhteen. Siinä ihan varmasti menisi pari vuotta, että saataisiin tosi hyvä paketti siitä. Ja kaikki ne suositukset, mitä tehdään siitä, että sä muokkaat jonkun käyttäytymistä tai strukturoit sen ympäristöä tai tuet sen vuorovaikutusta, niin nehän perustuu siihen, että meillä on joku ajatus näistä. Jos meillä ei ole tietoisesti, niin meillä on palasina sieltä täältä syntynyt käsitys siitä, että mitä me lähdetään kuntouttamaan just näillä keinoilla. Mä jään kaipaamaan sitten, että olisi mainittu jotkut kaikkein keskeisimmät havainnot 10 vuosien tutkimustyöstä niin kuin välittäjäaineiden, autonomisen hermoston, aivoalueiden synkronisoinnin ja tällaisten vastaavien ilmiöiden kohdalla ihan lyhyin lausein, jos ne olisi mukana. Se tieto, mitä pidetään näyttöön perustuvana ja kuinka vahvasti, oli tosi keskeistä, mutta ehtimättä perehtyä kaikkiin niihin niin kuin erillisiin näytön aste
teksteihin, siitä tekstistä itsestään oli vähän vaikea poimia, että mikä sitten loppujen lopuksi oli se näkemys, että mikä oli vahvaan näyttöön perustuva. Eli Teach, joka on yksi mun suosikki, jota mä sovellan omassa elämässäni, autismin kuntoutusohjelma, jonka perustana on strukturoitu opetus. Ja tämä oli suunnilleen se mun kokemuksessa ja mun niin kun opiskelujen perusteella, että itse on niin paljon muutakin. Ja se saattaa tehdä jotain, mutta tarvitaan lisää tutkimusta. Mä jäin vähän hämilleni tästä, että oliko tämä suositus, että käyttäkää Teachia. Sovellettu käyttäytymisanalyysi, siihen liittyy hyvin vahvoja näkemyksiä, vastakkaisia näkemyksiä ja monenlaista kritiikkiä. Joten kaikki nämä muotoilut on sellaisia, joita tullaan lukemaan suurennuslasilla. Ja nyt ne sanoo, niihin on kohdistunut kritiikkiä ja liittynyt väärinymmärrystä. Ja ABA kritisoivat tahot sanoo jotain. Niiden käyttö vaatii kuntoittajalta syvää ymmärrystä autismikirjosta. Mun pitää vähän aikaa pyöritellä päässä, niin sitten mä totean, että tämä on suositus käyttää, kunhan ymmärrät autismia. Ja silloin se on myöskin kannanotto siihen, että ne, jotka on kritisoinut, on ymmärtänyt väärin. Mun täytyy olla hiukan eri mieltä. Mä oon nähnyt erittäin hyvää ja erittäin hyvin perusteltua kritiikkiä, jonka kanssa mun täytyy olla samaa mieltä. En ole yhtä jyrkkä siinä asiassa kuin jotkut muut, mutta mä oon selkeästi apakriittinen. Ja myös tämä asia vaatii perusteellisemman käsittelyn vielä monella eri foorumilla. Mennään lainkaan teemaan fasilitoitu kommunikointi, eli tuettu kirjoittaminen, eli rapid promptin, eli sun muuta. Tuleeko terveydenhuollon ammattilaisen suositella käyttää tai hyväksyä osana muun toteuttamaa kuntoutusta tai ottaa vastaan tällä menetelmällä tuotettuja viestejä, joilla pyydetään häneltä niin kuin terveydenhuoltoon toimenpiteisiin liittyviä asioita. Tämä aiheuttaa ristiriitaa autismikentällä. Tästä pitäisi olla jotain selkeyttä. Neuropsykologinen kuntoutus ja neuropsykiatrinen valmennus mulle näyttäytyy pakettina, joihin voi sisältyä melkein mitä vain. Ja silloin mieluiten näkisin hyvin selkeästi sanottuna kaikille palveluntarjoajille, kun tämä on lääkinnällistä, kun tämä on lääkärin määräämää kuntoutusta, niin siihen saa sisältyä vain näyttöön perustuvaa menetelmää, jotta meidän lääkärit ei olisi puoskareita, jotka voi tavallaan pienen välikäden kautta määrätä ihan mitä sattuu. Minun vaivaa se, että aikuisia koskeva asia on pieninä sivuhuomautuksina lapsia ja nuoria koskevan tekstin seassa. Sieltä joutuu ammattilainen palastelemaan melkoisen tekstin seasta, että mikä on se kokonaisuus, joka koskee aikuista. Ja kuitenkin noin 70% suomalaisista autismikirjolaisista on aikuisia. Useimmat meistä on suurimman osan elämäämme aikuisia. Joten on vähän ikävää tulla aina niin kuin asetetuksi sinne puolikkaaseen lauseeseen kappaleen loppu. Minun hämmäsi se, että siellä oli lähdeluettelussa ja viitattu esimerkiksi brittien Nice Guidelines alle 19-vuotiaita koskevaan osioon, mutta sitä vanhempia koskeva osio ei ollut mainittu. Ja kipupiste niissä piireissä, missä mä liikun, on se, saako aikuinen diagnoosin, kun se olisi ilmiselvästi tarpeen ja oikeutettu. Sitten tulee vastaan, on keskeistä osoittaa niiden oireiden ilmeneminen lapsuudessa. Ei ohjeistusta, miten toimia, kun se olisi se todennäköisimmin oikea diagnoosi, mutta se osoittaminen ei ole mahdollista. Mitä teet? Ei ole mitään järkeä silloin olla antamatta sitä diagnoosia. Mitä tämä on keskeistä osoittaa silloin tarkoittaa? Tarvitaan selvennyksiä. Vuonna 2020, kun pidin pienen puheen siitä, miksi meidän pitäisi osallistua tähän vaikuttamiseen, mä sanoin, että monet autismikirjon ihmiset kuolee keskimääräistä nuorempina ja toivottavasti me päästäisiin vaikuttamaan siihen, miten me saadaan vähennettyä tätä. Minusta se olisi
kun puhutaan kliinisestä työstä terveydenhuollosta, niin tämä olisi aika keskeinen juttu. Ei vain meidän käyttäytymisen muuttaminen, vaan se, että me ei kuoltaista tarpeettomasti nuorena. Että saataisiin yleisimpien oheissairauksien seulontaa ja saavutettavuutta parantavia mukautuksia terveydenhuollossa. Mä näen vain lyhyen viittauksen yhteen kuolleisuutta koskevan tutkimuksen, kun niitä olisi tarjolla useita ja useista maista. Elinajan odote on merkittävästi lyhentynyt, erityisesti kehitysvammaisilla henkilöillä. Tämä on vähän niukka käsittely. Ja kehotus, että somaattisten samanaikaissairauksien hoito toteutetaan kliinisen tilanteen vaatimalla tavalla samoin hoitolinjauksiin kuin ei-autististen potilaiden. Tämä ei anna mulle toivoa niin kuin sen jälkeen, kun on loputtomiin rämpinyt läpi systeemeissä, jotka ei ole meille esteettömiä. Yritetään epätoivoisesti saada hoitoa omien ja läheisten terveysongelmiin. Suuri osa niistä oheisongelmista, joita monet meistä kokee, ei mahtunut mukaan. Esimerkiksi se, että autismikirjonaisilla on kohonneet riskit. Osalla siitä kirjosta kohonnut riski hormoniperäisiin kasvaimiin. Huomautus, että autismikirjon häiriö saattaa aikuisilla hiukan lisätä alttiutta masennukselle. Nyt on luettu ehkä eri tutkimuskirjallisuus, koska siinä kaikessa, minkä olen lukenut, se on ollut ihan siellä yläpäässä. Sitten se on niin kuin aina ahdistus, masennus, ADHD, pakkooireet, niin poispäin, ne on ihan selkeästi yleintä. Ja sitten sanotaan samalla, että selvästi suurentunut itsemurhakäyttäytymisen riski. Miten nämä on yhteen sovitettavissa? Mitä on se itsemurhakäyttäytyminen, joka ei liity masennukseen? Mä en näe opastusta masennuksen tunnistamiseen tai hoidon kehittämiseen, joka on muissa maissa tunnistettu aivan keskeisenä kehittämiskohteena. Työjaosta pitäisi sopia. Tämä on positiivisesti. Ajatus on siellä olemassa, mutta ei vielä askelmerkkejä, ei apua tai ohjeistusta siihen, mitä muutoksia tehdään, jotta siitä terveydenhuollosta tulisi esteetöntä ja kaikille saavutettava. Tietoisuus jollain tasolla on olemassa. Työryhmä pitää tärkeänä, että vammaisissa sosiaalipalveluissa on riittävästi autismiosaamista. Tämä on myös vähän sellainen, että me voidaan illalla kaikki istua kädet ristissä toivomaan, että se joskus tapahtuisi. Tarvitaan ohjeistusta, miten tuonne asti päästään, miten se osaaminen ylläpidetään. Iso-Britannian Nice Guidelines, mä aina palaan niihin. Mä en ole 100-prosenttisen samaa mieltä kaikkien juttujen kanssa sielläkään, mutta siellä on fantastisen tiiviitä, käytännöllisiä, ohjeistavia juttuja, jotka niin kuin kiireisempikin lääkäri voisi lukea ja huomioida. Rohkaise aikuisia osallistumaan omaan apu- tai tukiryhmiin ja tarjoa tukea, jotta he voi käydä tapaamisissa ja osallistua aktiviteetteihin. Siellä terveydenhuollossa mukauta tai säädä seiniä, valaistusta, melutasoa. Niin kuin yksinkertaisesti tehkää kaikki tämä. Nice Guidelines selkeästi kieltää terveydenhuoltoa käyttämästä ydinpiirteiden hoitamiseen epilepsialääkkeitä, kelaa tietoa, ruokavalioita, ravintolisia, niin kuin lukuisia juttuja. Sanotaan yksinkertaisesti, näistä on vahinkoa. Nämä ei ole pelkästään hyödyttömiä, nämä on haitallisia, älkää käyttäkö. Eli se antaa niin kuin vahvemman suojan. 2020 puhuttiin eroista määritelmissä ja miksi meidän ääntä tarvitaan tässä kuviossa. Meidän ääni on edelleen tarpeellinen sen määrittelemisessä, mitä on tarpeen hoitaa. Jokainen saisi itse sanoa, mitä minussa, mihin suuntaan on tarpeen korjata ja mitä jätetään niin kuin ihan rauhaan, vaikka se joskus häiritsisikin muita ihmisiä. Missä tilanteissa pitää antaa tilaa määritellä omat tavoitteet? Ja milloin kuntoutus tai yhden tutun sanoin kuntouvutus pitää lopettaa ja ryhtyä tukemaan sitä, että me eletään tässä ja nyt riittävien palvelujen turvin. Just sillä toimintakyvyllä, mikä meillä on. Kiitos.